naiset 400 metrin aidat ja mielenkiinto kohdistuu naisten EM-kisan rajaan 57-90 ja sitten 17-vuotisten EM-kisan rajaan 62-0. Kyllä Uusimäki painelee takasuoraan todella lennokkaasti rataa 5. Ja johtaa kirkkaasti ja sitten jännitetään Siiri Rainio Jyväskylän kenttäurheilijoiden edesottavuutta radalta 3. Siiri taistelee 17-vuotisten EM-kisan rajaa vastaan. Näin tullaan loppusuoraan, sillä Uusimäki tulee yleisen kylkiessä, rataa 5 jäljessä. Tämä on aika 46 sekuntia, että kello tällä hetkellä. Näin, jotka täytyy. Uusimäki jälkeen kohtaa. 55, 56, 57, 67. Siinä se on eurooppalaisen raja on rikki. Kyllä Uusimäki vetää 57, 67. Ja Harjun kenttäennätys on rikki 1000 euroa. Sillä Uusimäki kenttäurheilija 58. Ja 240 000 euroa myös seuraavan hyppäjän taskuun.